Onhan näistä esimerkkejä. Influenssereista palaa loppuun 15 minuutissa. 15 minuutin julkisuudessa. Ja peli on ohi. Et yritän välttää siitä. Mun 15 minuuttia on vielä tulossa. Sillä tavalla tulevaisuus näyttää valoisalta. Katsotaan, täällä on ehkä tämmönen lumikatsaus. Lumi on likasta ja pehmeitä. Ja sitä on aika vähän. Siinä se huono uutinen. Jos tästä nyt ei tule lunta, niin voi olla, että tämä kausi loppuu lyhyen. Influenssauskausi. Sitten influenssauskausi jatkuu, kun tää alkaa pyörittää hissi sitten kesäkaudella. Mutta se ei ole yleisesti ollut niin suosittua fanien keskuudessa. Ehkä se ei ole niin visuaalista, mä luulisin. Ei sillä, että talvikausi vieläkään olisi mikään järjetön sukseen, mutta niin kuin sanoin, 15 minuuttia niin julkisuudessa on vasta edessä päin.